jatkuu. Tyhjä. Pukuhuone tyhjä. Selvä. Siirrytään. Hei, mitä täällä on? Valo. Helvetti, täällä on joku ruumis. Tohtori Järvinen. No eikö uskois, että sä oot siinä? Hyvää iltaa täältä TV75 uutisista. Minä olen Urpo ja nyt aiheisiin. 75 ihmistä on kuollut pommi-iskussa. Maidon hinta on laskenut 50%. Nyt siis kannattaa käydä ostamassa maitoa. Poliisi auttoi tänään pikkuliisan kissan alas puusta. 5 poliisia menehtyi. Tänään taitaa sataa. Vai mitä, Martti? Kyllä! Minä olen Pekka Paskasää ja tänään tulee ihan paskakeli. Paskaa sieltä teille. Ai sori Pekka, mä sanoin Martti. Vittu se Martti on. Ja sitten kevyempiin uutisiin. Jo kymmeniä vuosia ihmisiä on kadonnut mystiselle saarelle ja tänään X-arkiston Erno Kuustonen on keksinyt asialle ratkaisun. Ole hyvä, Pekka. Kale. Kato. Smurfi persnahasta tehty. Me ollaan suorana. Kiitos vitun Urpo. Minä olen Martti ja meillä on täällä X-arkistojen päällikkö Erno Kuustonen, jonka löysimme varastosta. Erno Kuustonen, pidemmittä puheitta, mitä saarella on tapahtunut? Siellä on tapahtunut semmoista, että siellä on miinoja jätetty levälle toisen maailmansodan jäljiltä. Sitten niitä nyt on siellä ja niiden päälle ollaan astuttu, niin sitten ollaan räjähty tuonne paskaksi ilmaan. Väitätkö, että kaikki saaren asukkaat jotka ovat hävinneet, niin astuneet jalkamiinoihin? Näin on näreet. Ja saarella ei esiinny paranormaalia toimintaa, kuten ennen on saatettu arvella. Ei me semmoisen törmätty siellä kyllä ollenkaan. Mutta saarelle ei ilmeisesti kannata mennä enää. En mä suosittele sinne menemistä. Pysykää vaan kotona, perkele. Selvä. Kiitos Erno Kuustonen ja takaisin Uutistudioon.
Kiitos haastattelusta Kaleviin. Ja nyt loppukevennykseksi katsomme, kun Elmeri Pummi etsii ruokaa Roskisesta. Näkemiin. Missä me? Kai se nyt kerran vuodessa pitää saada mökkireissu tähän kavereille. Kaveri pääsee ilmasta. Mä lähden nyt. Halo? Se on Yri täällä, moi. Oletko koittanut soittaa? Juu, niin olin. Katsotko suutiset? Joo, katsoin. Musta tuntuu nimittäin, että se Exarkista jätkä puhuu paska. Niinpä. Kuka vittu äijä nyt Miina astus? Mäkin hankisin saaresta vähän lisätietoja, että sai tommosen videon, minkä säkin varmaan haluaisit nähdä. Okei. Mä tusin nää kohta. Moi. Oi vittu jäi housut jalkaan. Te olette yksi ainoasta saarelta palanneista. Mitä teille tapahtui? No, vastaa! Vittu, viekää toi hullu pois täältä salta. Niin, mikä vittu tässä nyt oli pointtina? No tollasia videoita on ainakin 40 kappaletta ja yhdessäkään toi hemppu ei sano mitään. Niin, mutta mikä vittu tässä nyt oli pointtina? No aika jytyi miinoja saa olla, jos tommoseen sokkiin menee, ei sano mitään. Mikä tässä on pointtina? No se puhuu paskaa. Kuka vittu? No ei tuo ainakaan sanonut yhtään mitään. No se uutisjätkä. Kuka vittu uutisjätkä? No Erno Kuustonen. Ei uutisissa oo Ernoa. Ei niin. Mitä vittua sä nyt sönkötät? No se Erno Kuustonen puhuu ihan varmasti paskaa. Ei siellä varmasti mitään jalkamiinoja oo. Missä? No siellä saaressa. Mikä vittu saari? No se saari, minne on hävinnyt niitä ihmisiä, mun kaverikin jäi sinne. Ei sul mitään kavereita oo. Onha! Nyt hiljaa. Väität sä siis, että siellä saarella ei ollut miinoja vai jotain muuta paskaa? Joo. Ja nyt sit pitäis lähteä sinne saarelle. No niin, tulihan se sieltä. Okei, me lähdetään. No niin, lähdetään. Ei me nyt vielä voida lähteä. Miksi? No me otetaan yhtä tyyppiä. Aha. Tervettä päivää, Keijo tässä! Kuka vittu? Tää on Keijo. Terve Arto! Terve Keijo. Onks sulla tavarat mukana? Tää on tuolla autossa. Toit sinne omat? Joo, no. Tässä näin. Hyvä. Kuka? Toi on Keijo. Kuka? No se on Keijo, se tulee meidän mukaan tonne saareen. Voi paska. Ei mitään. Jaa, jat. Onks sulla avaimet? Mähän annoin sulle jo. Ai annat vai? No. Tässä nää olikin. Onks nyt ihan hirmu hyvä idea, että sä ajat? No, mie en oo kyllä pitkään aikaa ajanut, mutta kyllä me voitiin joskus rallikisatkin. Jos nyt vaan ihan rauhallisesti ajaista. Aika möykkysen näköinen tie. Ihan rauhallisesti. Toimiks tässä nää turvavyöt? Aina on vähän herkät semmoset jäykät tai en mä tiedä sit täytyy... Oota mutta... Ei jos...
taakse! Ja hemmetin tietää on! En mä kuule! Mikä hemmetin tietää on? Tää sama nyt! Ai joo! Vittu, sä oot kohta erästäkään! Otatko ton veneen? Joo. Keijo! Hui! Mitä sä huutelet siellä? Keijo hei, lähetään. Se kävi uimassa. Vaatteet päällä. Joo, vaatteet päällä. Selvä. Tässä taminet niska. Me otan vielä nää mukaan. Olisikohan tällä kertaa parempi, että joku muu ajaisi. Kyllä minä ajan. Eiks tää nopeampaa tule? Ei tää tule. Miten kaukas se saari on? Ei nyt ole kuin pari kilsaa. Kyllä siinä aikaisemmin kyllä mä ajettu. Mitäs mä sitten tehdään? Syödä. Syö vaan! Hei minkä takia me tullaan tälleen toisten mökeille vaan grillailemaan? Ei niitä varmaan älyttömästi enää haittaa, kun ne on saattanut olla ja kuolleet. Mut miksi me oikein nyt grillataan näitä nakkeja? Me voitais tämäkin aika ihan hyvin käyttää tutkimustyöhön, jos me oltais käyty jossain huoltoasemalla katos syömässä. No, ekaksikin, sä ajot jotain helvetin pusikkoreittiä, ei siinä varmasti olisi taloja missään sen tien varrella. Ja tokaks, huoltsikaa ruoat on ihan paskoja ja ylihinnoiteltu.
On sillä huoltoasemalla varmaan vähän parempia safkoja kuin nää hemmetin hiilinäkin. Tämänkin näkin vois ehkä pelastaa, jos tätä uittais suolaliemessä. Vähän eikä laittais sinappia ja paskan vitut. Mikäs sille tuli? En tiedä. Tää taitaa olla kypsä. Mistä sä oikein hankit tän jätkä? Se on vielä jossain tuolla mettässä. No se on se sama jätkä, joka antoi meille sen videon. Keijo on nimittäin tutkinut tätä saarta kauemmin kuin ne X-tiedostot. Sen on kyllä näköinenkin. Keijo on ihan varma, että täällä on paranormaalia toimintaa. Siksi se varmaan auttaakin meitä. Pääsee samalla todistaa, että täällä ei ole mitään kummallista. Nimittäin ainut outo asia, mitä täällä on Keijo. Jumalauta! Melkein ammuin sun pää. Mä olin tuolla metässä syömässä kylmiä raakoja perunoita. Mä nukuin siellä ja lähdin kävelemään, niin siellä oli ihan hemmetin outo mesta. No lähdetään tutkia sitä. Hyi helvetti. Tuolla se on. Mitä helvettiä joku bunkkeri tekee keskellä tai perhanan saarta? En mä tiedä. Mut kohtaa se selviää.
helvettiä. Lähdetään. Kuoliks? Eiköhän. Ottakaa pojat jokin näytteen vai? Mitä voi tehdä? Kylmä. Mihin se Keijo jäi? En tiedä. Mikä mökki tuolla? En tiedä. Mennään sinne, täällä on vitu kylmä. Mihin se mun reppu jäi? Mikä se oli? Mikä se oli? Reppu! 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 Menikö Leo? Ai! Reppu! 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 Missä siellä on? Siinä! Mikä se oli? Yrjö! Arto! Mitä te ootte? Mitä te ootte? Et lukaa tänne näin! Yrjö! Arto! Lukossa on ja pysyy. Miten sä löysit? Ei tää käy. Sähkö. No niin näkyy. Mä etin jostain nauhuri, et saadaan kuunnella mitä niissä kaseteissa on. Okei, mä en tiedä, tää vielä.
Saanko tähän käsitellä lamppu vähän? Jos vitus sä oot ollu? Mietä tähän reput tuolta. Mitä siellä täällä oikein teet? En mitään. Hei äijät, tulkaas kuuntelee. Ensimmäinen päivä. Saavuimme tänään saarelle ja seerumi on pian valmis. Toinen päivä. Seerumi on nyt valmis ja voimme aloittaa ihmiskokeet. Kolmas päivä. Aloitimme tänään ihmiskokeet ja juotimme seerumia viinan seassa hulluille suomalaisille. Hullut suomalaiset juovat ilmasta viinaa vaikka henki menisi. Ja niin meneekin. Viva la revolution. Neljäs päivä. Serumi toimii täydellisesti. Ja kuolleet heräävät henkiin ja tottelevat meitä. Saamme heistä hyvän armeijan. Viides päivä. Serumi ei toimikaan. Ja kuolleet muuttuvat hulluksi ja koittavat purra meitä. Yksi puhi Pierreä ja Pierre on nyt kovin sairas. Kuudes päivä. Pierre muuttui hulluksi ja koittaa nyt purra meitä. Saimme hänet teettyä ovien taakse, mutta myös kuolleet suomalaiset koittavat hyökätä kimppuumme. Mutta onneksi meillä on vahva ovi. Voi paska! Enää meillä ei ole vahva ovi. Se loppui siihen. On juttu. Tästä verestä me ei kyllä tiedä yhtään mitään. Onkohan tässä verta? Mitä sä löysit? Onks se radio? Sille että vähän näyttää. Kuuleeko puolustusvoimat? Kyllä kuulen. Koodi 1337 H4X0R. Vielä paska. Meillä on täällä kriisitilanne ja saada täytyy tuhota mahdollisimman nopeasti. Mä nyt oon itse asiassa täällä ihan vaan kesätyöharjoittelijana, mutta mä nyt voin sanoa tolle Maralle, että se lähtee sinne, niin sillä menee 5 minuuttia, jos se pistää sen saaren paskaksi. Selvä. Paljon se sanoo ajaksi? Meillä on sairaakuva kiire. Mikä se oli? Ei mitään. Voi vittu mikä näissä. Karjalassa kalakukko pyörii pitkin hankia. Ukko löysi kalakukon pään laidalta. Mikä se oli?
se on. Perkele, mehän uppoo tänne suohon. Mihin se man? Mihin se man? Tää tollekin on käynyt. Ai vittu, mä käsin. Mitä tuokin tuolla tekee? Onko se kuollut? Oi vittu, se on kuollut. Arto! Mikä sulla on käynyt, Arto? Yrjö on kuollut. Herää! Joku arkki, perkele praskata. Tappu ehkä räjähtää, nyt lähdettiin. Perkele, kun paska kiehä keskellä. Arto, on kaikki kunnossa, Arto! Arto! Totuus puls! Arto! Heikottaako? Juokse, saatana! Arto! Juokse! Arto! Tähän! Mm.